kolmi tuota autoa? En kolmi. Et käänny tuonne? En käänny. Kumpi tässä oikein ohjaa? Sinä? Mutta minä kun vain en käänny. Tämä poika ajaa suoraan keskustaan. Ja mistä sä onneton sieltä luulet löytäväs parkkipaikan? Tiedän paikan. No sen paikan tämä tyttö haluaa nähdä. No tämä poikapa näyttää. Katsos nyt mihin tämä poika kääntyy. Siinä se on. Foorumin lämpimän parkkitunnelin suu. Täällä parkkeeraus varmaan maksaa maltaita. Minä maksan parkit, jos sinä tarjoat kahvit. Ei voi olla totta. Kyllä. Täällähän on täyskesä. Joo, 120 kauppaa saman katon alla. Täältä saa mitään vaan. Saiskohan ne suksetkin kummipojalle? Ja näin, olkaa hyvä. Kiitos. Ja parkkipoletti. Oppista! Katsos nyt! Täällä saa ostoksista parkkiedun. Tässä on ne maltaat. Ja missä on ne kahvit? Ensi ostellaan. Siinä parkkilappu. Montako polettia? 2. Olkaa hyvä. Jäi vielä 1. Älä! Joo. Kyllä tämä Foorum on elämys. Jep. Mutta hei, entäs ne kahvit? Tullaan vielä uudestaan. Ahaa.